Nyt. Hello! Moro! Mitä te täällä teette? No totta kai vangitaan. Jaaha. Onko? Noni, pois siedestä. Joo. Hanop. Nyt se kuolee, eikä se kuolee, ja se kuolee. Noniin, Noniin, anna se lintu tänne. Lintu tänne. Huissa. Oi, niin nyt se poja kuolee, nyt se poja kuolee. Nopee! Noniin, Hana, menkää jo. Siinä poja kuolee, poika kuolee. Se poja kuolee, poja kuolee. Ai! Päästä irti! Irti! Hana! Sinne meni! Tämä on oikeasti sekoilu. Harry ja Ronin sekoilulla tapahtui viime jaksossa. Tuossa olisi. Plöts. Kato moi! Kato moi, kato moi. Moi! Noniin, tehostin päälle. No niin, tässä lähtee. Turbo ei pää... He! Turbo ei oo käynnissä! Mitä ihmettä? En mä vaan tiedä. Se on joku vikana nyt. No huomaat. Nyt radalle. Hana! Johan on rata, en oo nähnyt. Äläpä. No mitä ihmettä toi ääni on? En mä tiedä. Tuon meno nyt. Juhu. Totta. Mua meni perun. Kurkkuun meinaa. Mitä nyt? Oikein. Voi ei, nyt tapahtuu. Nyt tapahtuu jotain! Nyt tapahtuu, tää on meno. Voi vittu. Tää on kun sä sen trompissa. Totta Anna mulle naudan, Älä nyt sinä sekoa siinä. Minä nyt puhun menti. No niin. Vitsi. Tämä on vitsi. Vitsi. No Johano. Meidän auto kyllä menee tässä. Niin menee. Mun iskä raivostuu. Mä rikoin sun auto. No kyllä, mä voin teipata sen sitten. Jeesus teipitä. Mitä? Mikä se oli? Voi. Voi. Tää puu sekoo. Niin sekoo. Noniin. Nyt mentiin. Nyt menee. Noniin. Puu tulee. Aja. Se liippas lähtee. No huomaa. Mitähän nyt seuraa? En tiedä. Voi ei, auto lähti yksin meitä. No se oli vissiin seuraava vitsi. Vitsi. No niin, ota se kiinni kumminkin. Nyt on varmasti. Mistä hepoa muuta? Niin. Sinne meni. Voi vitsi. Me joudutaan varmaan vankilaan tästä. No niin. Te. Mitä? Te joudutte vankilaan, koska olette rikkoneet lakia. Oikein. Ja sitten joudutte vankilaan. Okei, me ehkä joudutaan. Selvä, me aina sanon. Noniin. Nyt tulee turva. Niin. Tää on pesäpallomaa. Anteeksi. Noniin, siitä sai. Tässä oli yksi Jeesus tei. Ottikuahan siitä vaan tulee. Aissa! Tappaa. Takapajon sanomat toimitettu useista rikoksista. Ja niin, morjes.